Hei, miten sulla meni ne matikan kokeet? En mä tiedä. No kai sulla nyt joku käsitys on. No ei oo. Aika hyvä asenne sulla. Lukio on mulle pelkkää pakkopullaa. Mä en tarvi niitä tietoja mihinkään. No tarvithan. Esimerkiksi jatkokoulutukseen. Vaatesuunnittelulinjalle tarvii vaan ylioppilastodistuksen. Niillä numeroilla ei ole mitään väliä. Jaa, Hans. Moi. Siis onks tässä kaikki? Joo. Entäs kaikki ruuat? No en mä nyt voi kaikkea muistaa. Mä tein sulle listan. Hei, baby. Se unohtui kotiin. Ei nyt pelkillä popcorneilla eletä. Sä ehkä arvostat suomalaisia perinneruokia, mut kukaan muu täällä ei. Mun piti tehdä meille siskonmakkarakeittoa. Siis kuuntele nyt tota. Mut kuuntelisit ite saakinin bimbo. Hei, nyt riittää. Et sit jatkossa ostaa enää tällaista rojua ruokarahoilla. Ja kukaan muu ei oikeesti taida tykätä siitä siskonmakkarasopasta kuin sinä. Hei, tää on hyvä. No jää sitten kattoo. Ei olisi erotuomari pahitteeksi. Mä oon menossa luistelee. Sä voisit Anni kanssa timuroida loppuun. Mut hei, pyydä sitä Saulia. Teillä menee ilmeisesti ihan hyvin. Taitaa olla vakavaakin. No en tiedä. Ilo, sit siivotaan meidän kämppä. No justhan me siivottiin bileiden jälkeen. Mä haluan, että kaikki on kunnossa, kun mutsi tulee takaisin. No ihan turhaa. Saa kuitenkin aikaa totaalisen kaauksen, kun se astuu sisään. No silti. No ei sekään nähnyt kauheasti vaivaa, että mä tulin Jenkeistä ja se tulee kentälle vastaan. Vieläkö sä muistelet sitä? No en. Mulla on muutenkin aika busy ilta ja mä muutenkaan kerkeä siivoa. No niin varmaan. Onko sulla Vogue lukematta? Moi. Pitikö meidän lähteä tänään Keilaan? Siis Joo, näinhän se olikin. Siinäs näet, mulla on illalla treffit. Mä en pysty siis osallistumaan sun pikkusiivauksiin. Että toi on ärsyttävää. Jos et muuta tee, niin ainakin imuroit meidän huoneen. I don't think so, baby. Voisit sä opetella puhua suomea? Sun muotilehtiä ja ompelukamoja on joka paikassa. So? Sun sängyn alla on hirveitä villakoiria. Mä en halua mitään pölyallergiaa. No eikö se ole sun ongelma sitten? Ihanaa kuulla, että täällä on kaikki ennallaan. Mutsi! Noniin, nyt me ei ehdi imuroida ollenkaan. No hei kultaa. Oliks kiva loma? Yhtä juhlaa. Mites teillä? Tosi hyvin. Pidettiin täällä tosi isot bileet. Hyvä. Niin mäkin olisin tehnyt. Eiks toi nyt mene vähän liian pitkälle? Sohvan päällähän ihmiset istuu, mitä väliä onko se sisältä siisti. Mä en halua, että mutsi löytää täältä jotain pullonkorkkeja. No ihan kun mutsi nyt syynäisi jotain sohvatyynien välejä. Ja mä en vaan halua, että tietää, että täällä on ollut bileet. Ja sä voit olla noin boring. Pitkän matkan jälkeen on mukava tulla puhtaaseen kotiin. Missä viattomat pikku prinsessatyttäret veisaa virsiä kuoressa. No lähde jo sinne treffeilles. Mitä noija? Älä nyt väitä, että sä et tiedä. No kai mä nyt tiedän, että ne on stringejä. Mut mitä sä niitä siinä levittelet? Vai oot sä alkanut suunnittelemaan jotain alushousujakin? Ihan hyvä idea. Mä en oikein tiedä, mitkä mä näistä laittasin. No mua ei kiinnosta. Kun tuntuu hyvältä, niin näyttää hyvältä, you know. Well, you don't. Miten sä voit pitää alushousuja, jotka on pelkkää harsoa ja narua? Eikö ne ole tosi epämiellyttävät? Voi heli, darling. Kyllä varmaan mummokalsareissakin on puolensa. Nimittäin jos on mummo. Meidän ikäiset pojat vaan siitä tuskin innostuu. Niin et ei oo mikään ihme, jos Saulikin pitää suhun vähän turvaväliä. Pitääkö elämä olla aina pelkkää biletystä? No ei. Mä lähden todella mieleen. Onni taas kukoistaa. Joo. Päätettiin kruunata se treffeillä supermarketissa. No voi miten jännää. Tai itse asiassa mä voisinkin lähteä teidän mukaan sinne. Ettei toi Heli taas säästää ostaa jotain alennusmakkaraa. Missä ne suklaamuffinsit on? No mitä mä voin tietää sun muffinsseistas? Mä muistan ihan selkeästi, että mä laitoin ne niihin ostoskärryihin. Ehkä ne joutui takas siinä vaiheessa, kun sä käskit viemään pois kaiken ylimääräisen.
Se on sun syys sitten. Saat luvan lähteä hakemaan uudet. Hei, miten sä jaksat aina niuhottaa joka asiasta? Kuule, jos mä en pitäisi täällä huolta asioista, niin täällä olisi pelkkää kaaosta. Kuule, keskityisit vaan omaa elämääsi. Vois tehdä hyvää kaikille. Ja varsinkin sulle. Mitä sä nyt vihjailet? Sitä vaan, että sun ja Saulin kuvio on alkanut uhkaavasti rakoilee. Ja se näkyy 1000 kilsan päähän. Hei, ei kukaan kundi jaksa loputtomiin katsoa tollasta niuhoa. Hei, mulla alkaa pyykkivuoro. Mä syön tän loppuun vielä. Moikka. Moi. Hei, sori siitä muistiinpanon säälimistä. No ei sun muuta tarvitse pyytää anteeksi vaan Kasperilta. Se olisi halunnut säästää ne kirjoituksia varten. Siinä on. Tää? Et sanonut, että sä heität nää roskiin. No kun mä en kestä, miten se tuijottaa mua koko ajan niin kuin joku puudeli. Ei ne missään roskissa ollut, kunhan nyt vaan heitin läppää. No mä en nyt kyllä taju yhtään. Sille ei tunnu menevän jakelua, että mua ei oikeasti kiinnosta. Vittisit sä antaa noisille. Sano vaikka, että Heli löysi ne jostain. Sä oot outo. Kiitos. Olisiko muita kohteliaisuuksia? Ei tää hätä. Tässä olisi tää appelsiinimehu ja koettakaa käyttäytyy. Miten pitkään sä oot deittaillut ton Saulin kanssa? Me ei seurustella. Me ollaan vaan kavereita. Jaa. Siinä maha, missä painitaan. Moi. Moi. Eilen oli tosi kiva. Niin, Mitä kursseja sulla on tässä jaksossa? who cares? Hei, kandeis varmaan tarkastaa toi asenne, jos meinaat kirjoittaa ylioppilaaksi. Mitä muotisuunnittelijat tekee vaikka jollain Bilsan kursseilla? Aiot sä muotisuunnittelijaksi? Jos nyt kuitenkin lähtis mun kanssa sinne matikan tunnille. Opit vaikka laskuttaa niistä sun luomuksistas. Sekin vielä, että joutuu istua samoilla kursseilla kaikki tietävän siskonsa kanssa. Jäkä. Nähdään taas. Ideoit, mitä vois tehdä tänä illalla? No mitä jos vaikka matikan kokeeseen lukeminen? Eikä siinä riitä vähäksi aikaa tekemistä. No hei, please. Mitä jos mentäis vaikka jengillä leffaan? Mä oon nähnyt kyllä kaikki kattomisarvoiset leffat Jenkeissä ajat sitten. No mut tehdäänhän muuallakin kuin Jenkeissä hyviä leffoja. Ai niin kuin missä? No, Euroopassa. Niin, no toisaalta mä en oo kyllä vähän aikaa nähnyt muita kuin pelkkiä jenkkileffoja. Onko sun mielessä joku erityinen? No saattais ollakin. Mikä tolle tuli? Pitäis selvittää toi juttu Kasperin kanssa. Ai mikä juttu? No mikäköhän? Se on ihan selkeästi loukkaantunut sulle jostain. No mä vaan tajun, että mistä syystä. No, ehkä se kuvittelee, että sä yrität tehdä Annikan vaikutusta. Tai jotain. No miksi nyt tollasta luulisi? No, onko se jotain aihetta? No ei todellakaan oo. Kasper on vaan pelannut niin paljon plehkaria, että se aivot on alkanut pehmetä. No kannattaisikohan sun kertoa toi sille, ettei se kuvittele enää mitään olemattomia. Oho, kissat tuli. Et sattuis tietää sellaista peliä, missä isketään naisiin. Vois vähän hioa taktiikkaa. Moi. Voiko tähän istua? Totta kai. No, rupesko lukeminen tökkiä? Joo, pakko pitää pikku breikki, ettei mene nuppi ihan sekaisin. Mitäs teille sais olla? Oho, meinaatko oikein tarjota? Jos vaan kelpaa. Mä voisin ottaa kahvi. Entäs sulle? Voinko mä tilaa ihan mitä vaan? Tietty. Okei, no mä otan alkuun katkarappusalaatin. Vastaamme syö. Älä sä nyt puutu tähän. Sitten mä voisin ottaa jonkun jäätelöannoksen. Oliko Tropicana kallis? Joo, taisi olla. Yksi semmonen sitten. Ja lopuksi vaikka kaakao kermavaahdolla. Mä en kestä sitä. Mitä nuolemista? Luulet sä, että mä en oo tajunnut, mitä tässä on meneillään? Että mä oon nähnyt niitä kaikkia katseita. Mitä katseita? No se Kasper tuijottaa mua koko ajan niin kuin joku spanieli. Ihan sairaan ärsyttävää. Niin varmaan onkin. Tosi kiva. Tulkaa vaan istuu.
Hei, aloitetaan Annika. Noniin. Toivottavasti noin kelpaa. Meillä oli toi siskon makkarasoppa loppu. No onneksi. Ei ole mitään mun lemppari. No niin, mä vähän arvelinkin. On noin popcornit paljon paremman makuisia kuin siskon makkarakeitto. No niin, antoisaa elokuvailtaa. Musta Hugh Grant näyttelee nykyään paremmin kuin ennen. No ainakin se änkyttää vähemmän. Tää leffa on ihan naurettava. Ei noista olisi koskaan tullut kavereita. Ai, miksei? No kun toi poika on tollanen. Kuule, noilla taidoillahan sun kannattaisi alkaa vaikka leffakriitikoksi. Tässä elokuvassahan on nimenomaan kyse epätavallisesta ystävyydestä. Jos nyt vaan keskittyisit kattoo tota. Hei, annatko niitä poppareita? No tääkin vielä! No eihän tää nyt niin vaarallista oo. Pysy siinä, mä hain imurin. Mä haen rätin. Sori. Sulle olisi naisvieraita. Moi. Lähet sä mukaan keilaa? Mä en kestä olla himassa enää sekuntiikaan. Please. Katri on ihan huonona Rikun takia. No Heli nyt on muuten vaan kuivaa seuraa. No, kai sä ymmärrät, että me ollaan vaan frendejä. Niin. No eikö frendit nyt yleensä just tee yhdessä kaikkea? Siis vaan tiettyä rajaa asti. Siis mä ymmärrän, että sä haluaisit hommailla Hei, kaikenlaista. mä nyt pyysin sua keilaamaan enkä hommailee minkään tuntihotelliin. Hei, en mä sitä tolleen tarkoittanut. Taidat tulla kuule itsestäsi pikkasen liikoja. Samanlainen urpo sä oot kuin kaikki muutkin. Moi. Hei, sori se Elin. Mä en tiedä, että mikä ihmeen makovirus muuhun oikein iski. Mä en oo kato tottunut, että tollaset tytöt pyytää mua ulos. Vähemmästäkin menee tällainen urpo pikkumies sekaisin ja alkaa luulee tästä liikoja. No unohdetaan koko juttu. Ai, moi, sä oot ajoissa. Oot sä valmis? Joo, mä otan vaan mun kamat. Me ollaan menossa kaupungille. Tuotko mukaan? Ei kiitti. Menkää vaan kahdestaan. Ennen taso. Sieltä satelliitista rullaa esiin robotti. No kauan sul kesti päästä sinne? About 6 tuntia. Siis renkutit sä jotain idioottimaista tietokonepeliä 6 tuntia. Noniin. Sitten sen robotin saa muutettua alien röntgeniksi. Ainoastaan siinä tapauksessa, jos sen komentoluukun saa auki. Vähänkö se on vaikeeta? Kato ku... Selitäpä mulla nyt ihan omin sanoin, mikä sua tollaisissa peleissä oikein kiinnostaa. No, kokonaisuus. Kolmiulotteiset pelitilanteet ja lähitaistelu. Niin, että sä hakkaat jollain kybermiekalla jotain kuvitteellista alienia 6 tuntia putkeen. Ei haloo. Mitä enemmän pelaa, sen haastavammaksi se muuttuu. Just. Lähdetään kaupungille. No kohta. Kato, sit siinä on sellainen juttu. Kattokas tätä. Eikö se ole hieno? Joo, tosi hieno. Projekti on nyt muuten ihan valmis. Meidän pitäisi vaan päättää, että miten me esitellään tää. No rauhoitu. Kyllähän sä nyt ainakin pärjäät, kun oot tommonen Maikan halinalle. Mikä naurattaa? No ei mikään. Onko homoseksuaalisuudessa sun mielestä jotain nauramista? No ei tietenkään. Eli onks Teresa lepakko? No mitä sitten vaikka oiski? Mä arvasin, että sillä on joku luuranko kaapissa. Ai niin, sä olit sen kanssa saunassa. Kävikö se kiittää jotain? No ei todellakaan. Ja sinäkin siinä. Kiitti kun oot joudunut kaikille.